Miten poistetaan avainpesästä? Jos meillä on avain ja me halutaan poistaa se avainpesästä, aloitetaan punaisella ohjelmointiavaimella 2 kertaa. 1, 2. Sininen käyttäjäavain 1 kerta. Ja lopetetaan vihreällä 1 kerta. Nyt tämä avain on poistettu tästä avainpesästä. Tämä ei toimi tässä enää. Silti tässä toimii ne 2 avainta, mitä me ohjelmoitin ennen. 1, 2. Nyt meillä on 2 käyttäjäavainta, mitkä avaa tämän avainpesän. Meillä häviää 1. Tai me emme löytä sitä, me emme tiedä missä se on. Me halutaan poistaa tämä avain. Mutta sitä varten me joudutaan poistamaan kaikki avaimet ja aloittamaan alusta uudestaan. Niin poistakseni kaikki avaimet tuosta avainpesästä meidän pitää aloittaa punaisella avaimella 3 kertaa. 1, 2, 3 ja lopetetaan vihreällä avaimella 1 kerta. Ja tästä avainpesästä on poistettu kaikki avaimet, myös hävinnyt avain. Tarkistetaan. Niin se on. Kaikki avaimet on poistettu. Lisätään 2 käyttäjäavainta. Aloitetaan punaisella 1 kerta. Lisätään avain 1 kerta. Lopetetaan vihreällä 1 kerta. Lisätään seuraava avain. Aloitetaan punaisella 1 kerta. Käyttäjäavain 1 kerta. Ja vihreän 1 kerta. Nyt tässä toimi 2 avainta, eikä hävinnyt katonnut avain, toimi tässä. Nyt me löytettiin tämä avain. Tämä oli meille jossain piilossa. Nyt se on löytetty. Nyt me halutaan lisätä se tähän. Ihan tavallisella tavalla. 1 kerta punainen avain. Lisätään tämä hävinnyt avain. Ja lopetetaan vihreällä. Nyt meillä taas toimi tässä logossa 3 käyttäjäavainta. Näin helppo se on.